Hyvää iltaa, muruseni. Joo, nyt on sellainen juttu, että se, mikä arvonta oli käynnissä, nyt se on päättynyt. Ja minä arvon huomenna viimeistään voittaja. Ja ilmoitan sähköpostilla ja taas teen videon siitä, kuka voittaa. Joo, iltakahvetta on juonut ja siitä pedun arkean takia nokka tukossa. Pitkästä aikaa kotona taas käyn. Kotona luovasi laamuttana on pihatalkko täällä taloyhtiössä. Niin pois. Niinpä. Lämmintä kelli on luvattu. Parhaimmillaan 25 astetta. En ole jaksanut tehdä videota, kun on tämä nokkotukossa ja kauhean lensu päällä. Antakee anteeksi, murmurit. Muruseni. Joo, tosi nätti keli ollut tänään. Mutta minä toivotan kaikille murminimaista yötä. Moikka!